Se on Batman, rikollisten kauhu. Jokeri valtaa Gotham Cityn. Voiko Batman estää sen? Taistelu asuu. Jokeri on hoidettu. Uudet 30 sentin figuurit myydään erikseen. Vauhdikasta menoa tarjoaa uusi Flash Speed Force. Upeat äänet ja valot nyt salaman nopeasti. Need to go fast. Flash Speed Force ja muut figuurit myydään erikseen.